Heippa kaikki ihanat ja rakkaat ja lämpimästi tervetuloa tänne kanavalle ja uuden videon pariin. Tänään on luvassa jotakin ihan muuta. Mulle tuli todella yllättäen kutsu kanavoida jotakin. Mä en tiedä itse yhtään, mitä nämä viestit tulee olemaan, niin kuin toki aina on. Mutta jännittävää on, että tosi selkeä opastus oli, että tässä ei käytetä mitään kortteja. Jos tämä kanavointi löytää sut, niin luota siihen, että se on sulle jollain tapaa tarkoitettu. Mulla on hyvin vahva ja selkeä tieto siitä, että tämä spesifi kanavointi on nimenomaan tietyille henkilöille. Ja tää on ihan täysin ajaton. Eli olitpa sä tän äärellä millain vaan, niin tää viesti on sulle. Viesti on valosta ja tällä kertaa sä voit vaan ehkä istua alas tai jopa maata jossain mukavassa paikassa ja laittaa vaikka korvanapit korvaan tai muuten vaan kuunnella ja ottaa vastaan tämän kanavoinnin. Myös mahdolliset energiat, niin jos susta tuntuu siltä, niin anna myös sille virotukselle lupa tulla semmoisella tavalla, joka kunnioittaa sun rajoja. Ja joo, sun suojausten kautta totta kai korkeammaksi parhaaksi. Mutta valitse ensi alkuun joku näistä valoista. Mikä valo sua kutsuu eniten juuri nyt? Voi olla myös, että kutsuu vaikka kaikki. Mä laitan tonne ihan tavalliseen tuttuun tapaan aikaleiman jokaiseen kanavointiin. Ja me nähdään siellä, mun tekee mieli tosi paljon sanoa, että hyvää matkaa rakkaat. Mutta ehkäpä sitten kuullaan myöhemmin. Mutta nyt voit valita sun kanavoinnin ja aikaleimasta klikata itsesi sinne. Yes. Heippa kanavointi 1. Jos tää valo kutsuu sut puoleensa, niin katsotaan kohta. Mulle heti ensiksi tuotiin sellainen nimi kuin Venla. Tää voi olla sulle jollain tapaa tärkeä ihminen tai vaikka henkimaailman tärkeä hahmo tai opas. Mutta voi olla myös, että se on spesifisti vaan jollekulle. Katsotaan, mitä sulle halutaan kertoa tähän hetkeen just nyt. Se, mitä mulle näytetään, on todella vahvasti sun sydänkeskus ja semmoinen tietynlainen niin kuin putkimainen ikään kuin se sun valon pilari, mutta on korostettuna nimenomaan sun sydämen kohta. Ja jotenkin se näkyy niin, että siellä putken sisällä on tosi vahva, oikein semmoinen runsas, lehtevän vihreä energia valmiina vapautumaan. Mutta siinä on päällä jotakin sellaista vähän niin kuin piikkipahtsaman kaltaista, jotain vähän niin kuin semmoista, mikä tuntuu siltä, että sä haluaisit edetä jossakin sydämen asiassa, mutta sulla on samaan aikaan sellainen olo, että aina kun mä liikahdan, niin jokin puhkaisee ikään kuin muuhun vähän niin kuin uuden reijän. Mä oon tosi pahoillani, jos sulla on tällainen kokemus ja tilanne, tai jos sulla on menneisyydessä ollut jotakin tämän kaltaista. Tiedä se, että sä oot todella syvästi rakastettu. Ja vaikka me oltais tietyllä tapaa sieluina jopa ehkä valittukin joitain kokemuksia meidän elämään, se ei koskaan millään tavalla sulje pois sitä rakkautta, mikä henkimaailmalla on meitä kohtaan, vaan se nimenomaan vahvistaa sitä tietoa ja sitä viestiä siitä, että sä et ole yksin, kun sä kuljet niiden sun tietynlaisten ehkä karikoiden lävitse.
sun rinnalla kulkee koko aika hyvin vahva opastus. Sua pidetään kädestä kiinni, sua kannatellaan. Ja sulle halutaan vaan tehdä todella selväksi se, että on vastainkäymisiä, ei ole merkki siitä, että jotain olisi ikään kuin vialla tai sä olisit eksynyt jotenkin harhaan tai tehnyt jotakin väärin. Tai että sulla ei olisi oppaita tai auttajia tai henkimaailma ei olisi olemassa. Sulle halutaan kertoa tosi vahvasti opastusta siitä, että joskus meidän ihmisen elämässä meillä voi tulla sellainen tuntu, että tapahtuu niin paljon jotain vaikeaa, että on vaikea uskoa, että jos on olemassa joku semmoinen hyvän tahtoinen rakkaudellisuus, niin miksi mä kokisin näitä vaikeita asioita? Ja henkioppaat hyvin vahvasti haluaa tuoda ja tehdä näkyväksi sen, että nämä kaksi asiaa on ikään kuin erillisiä toisistaan. Eli se elämän polku, mikä sulla on, mikä jokaisella on henkilökohtainen, siihen kuuluu aina ne omat kokemuksensa. Osa niistä vaikeita, joskus hyvinkin vaikeita. Ja osa sitten ehkä vähän helpompia. Ja sen lisäksi ikään kuin on erillisenä vähän niin kuin, voisiko sanoa tämmöisenä kaistana, on henkimaailma ja henkimaailman tuki. Ja oppaiden tehtävä ei ole estää vaikeita asioita tapahtumasta, eikä oikeastaan niin kuin estää meidän sielun polkua etenemästä, eikä heidän tehtävänsä myöskään ole olla ikään kuin meidän pelastajia siinä muodossa, mitä monesti me ihmisen muodosta käsin voidaan hahmottaa, voidaan ajatella vaikka, että Jeesus pelastaa tai kuka tahansa se nyt olikaan, sillä nimellä ei ole väliä. Ja se on semmoinen tavallaan niin kuin ihmismielen kautta olemassa oleva formi, joka pohjaa oikeastaan siihen ajatukseen siitä, että meidät täytyisi jollain tapaa pelastaa, että meidän elämää täytyisi muuttaa ja sen voisi tehdä joku muu meidän puolesta. Ja se ei myöskään tarkoita sitä, että me itse oltaisiin aiheutettu niitä vaikeuksia. Eli se on hyvin semmoinen niin kuin vähän paradoksaalinen ja kimuranttikin viesti välittää. Ja sen takia sut halutaan tänään jotenkin pysäyttää sen äärelle, että oppaat on olemassa ja ne tukee sua kyllä. Ne on jatkuvasti sun rinnalla, mutta heidän tehtävä ei ole ikään kuin estää elämää tapahtumasta. Ja se pitää sisällään ihan kaikki elämän kokemukset. Ja se ei tarkoita sitä, että he jotenkin ilkeyttään eivät auttaisi meitä, vaan meidän välinen sopimus ihmisinä heidän kanssaan on sen tyyppinen, että he kulkee meidän rinnalla. He voi tukea meitä, he voi kannustaa, he voi ajoittain esimerkiksi energeettisesti vahvistaa jotain, mikä meissä jo on valmiina. He eivät ikään kuin laita meihin jotakin meidän ulkopuoleltamme tai muovaa meistä jotakin sellaista, mikä ei ole jo valmiiksi ikään kuin meihin kalibroituna. Ja tosi vahvasti tämä viesti halutaan oikein vähän niin kuin hakata, niin kuin joskus sanotaan, että ei ole kiveen kirjoitettu, mutta tämä niin kuin halutaan oikein kiveen kirjoittaa, että te rakkaat ihmiset siellä muistaisitte sen, että mikä tämä on tämä meidän tavallaan yhteistyökuvio ja yhteistyösopimus. Ja siinä ei ole mitään julmaa tai rakkaudetonta. Me oppaat rakastamme teitä aivan ylitse kaiken. Te olette meidän silmissä kaikki taivaallisia lapsia, rakkaita, ihania sieluja. Jokainen teistä ansaitsee ihan kaiken sen, mitä kukin omalle lautaselleen tässä kohtaa toivoo. Ja myös mitä kukin on tietyllä tapaa valinnut ja mitä te valitsette joka päivä ihan päivittäisessä elämässänne, kun te päätätte tehdä tai olla tekemättä jotain. Ja henkimaailma haluaa ehkä niin kuin yleisesti puhua siitä, että
et mitä se voisi olla sitten se tuki, mitä he tarjoaa. Ja siihen liittyy tosi vahvasti se tietoisuus, että kun te kuljette elämän polullanne, niin te aina tietäisitte, että te ette ole koskaan yksin. Se voi tuntua vähän jännittävältä ja ehkä voi jopa tuntua siltä, että joku semmoinen kupla vähän niin kuin poksahtaa, koska se on ehkä erilainen tapa ajatella. Mutta se on se, mitä halutaan tosi vahvasti tuoda, että meidän tehtävä on kulkea teidän rinnalla rakkaudesta, ei velvollisuudesta, eikä pelkästään mistään sopimuksista, vaan se alkuperäinen yhdessä linjautuminen tässä muodossa syntyy ja aina on syntynyt rakkaudesta. Se, mistä sovitaan, on ne parametrit nimenomaan, miten yhdessä toimitaan. Eli se, että ei voida puuttua kenenkään vapaaseen tahtoon, ei voida puuttua tiettyihin sielullisiin aspekteihin. Ja tuen tarkoitus ei ole nimenomaan jollain tapaa kiertää tai välttää sinun elämää, sinun elämistäsi. Ja tää on hiukan semmoinen vaikea viesti sanoittaa, mutta mä toivon, että sä tunnet sen kaiken rakkauden, mikä tässä tulee läpi tosi vahvasti. Ja muistat sen, että loppuviimein arvokkainta myös meidän elämässäkin, silloin kun me lähdetään vaikka täältä, niin ehkä halutaan vähän niin kuin herätellä ajattelemaan sitä, mikä on tärkeintä. Et aika usein kun riisutaan kaikki ylimääräinen, niin se on nimenomaan se läsnäolo ja se tietoisuus siitä, että on itse saanut olla jollekulle tärkeä. On itse voinut ehkä olla jollekulle se rinnalla kulkija. Ja yhtä lailla, että on itse saanut vastaanottaa sitä. Eli tavallaan mikään ei ole sen arvokkaampaa kuin se tieto, että me ei olla koskaan yksin. Ja me ollaan ihan täysin eheitä ja täysin täydellisesti rakastettuja. Just nyt, just sellaisena kuin sä olet. Ja se on oikeastaan se viesti, mikä sulle haluttiin nyt tähän kohti kanavoida. Ja tää tuli aika tämmöisellä paineella ja jotenkin jämptyydelläkin. Mutta jos sulla on ollut jotenkin usko hukassa, niin tosi vahvasti näytetään jotenkin sitä, että se avain on ikään kuin sun omassa kaulassa. Uskalla tavallaan avata se sun sydän ehkä nyt metaforisesti, jos ympyrä suljetaan siihen, mistä lähdettiin. Mutta jotakin kohti, sä oot tosi kovaa vauhtia menossa, niin uskalla ottaa se ratkaiseva askel, tehdä se liike. Ja avata se lukko ja katsoa, että mitä tämän oven takana ihan oikeasti on. Mulla on semmoinen tuntu, että se tulee olemaan niin paljon pidempi polku, kun sä uskallat edes nyt ajatellakaan. Ja ehdottomasti siinä kaikista parhaimmassa merkityksessä. Eli jotain pitkäkestoista, hyvää, ihanaa, jollain tapaa tosi semmoista hedelmällistä maaperää ja jotenkin semmoista kukkeuden voimaa ja energiaa. Ja tiedä, että se on kaikki myös sinussa just nyt. Ota se ikään kuin omistajuus haltuun. Rakkaudessa ja valossa. Ihana sinä. Kiitos niin paljon. Mene turvassa. Rakkautta sulle. Heippa, ihana Valo 2, jos sä valitsit tämän ihanan valon. Niin tervetuloa sun kanavointiin ja lähdetään ihan suoraan tunnustelemaan, mitä sulle tää valo haluaa nyt kertoa. Ja muista ottaa myös, antaa energioille lupa virrata, jos susta tuntuu siltä, että haluat vastaanottaa myös energiaa.
Tässä tosi vahvasti heti alkuun tuodaan vähän semmoinen ikään kuin yksisarvismainen energia yhdistettynä semmoiseen tosi voimakkaaseen Jeanne d'Arc-tyyppisen niin kuin vapaustaisteluun teemaan, jotenkin semmoiseen suureen liitävään loikkaan. Sua jollain tapaa tosi isosti kannustetaan hyppäämään kohti jotain sellaista. Tai oikeastaan tämä tuntuu siltä, että sä oot jo ottanut sen loikan, mutta ehkä sulla on semmoinen olo, että sä pohdit jotenkin, että jatkaksa tällä polulla. Ja se viesti, mikä tulee tosi vahvasti läpi, on se, että se taika, se magia virtaa sinussa. Että jatka ehdottomasti rohkeasti kohti, nimenomaan suoraan kohti sitä, mitä ikinä sä ootkaan menossa, koska sä oot todella lähellä kaiken aikaa jotain semmoista, tosi niinku, se sana magia tulee koko ajan, ikään kuin sellaista niinku maagista jotenkin taitetta jollain tapaa, että vähän jos ajateltaisiin, että meidän ja maailman välissä on oikeasti joku verho, niin se tuntuu siltä, että sä koko aika oot lähellä sitä, ja mitä syvemmälle ja pidemmälle sä kuljet nimenomaan kohti suoraan, niin tämä polku tulee johtamaan sua tosi syvän viisauden äärelle ja tosi syvälle jotenkin semmoiseen sun omaan mystiseen, jotenkin semmoiseen tosi sykkivään energiaan ja voimaan sinussa, joka näkyy jotenkin semmoisena vähän niin kuin mustan ja kullan sekoituksena, joka jotenkin virtaa ja haluaa tietyllä tapaa positiivisesti jotenkin ottaa sut pauloihinsa, mutta on oikeastaan se voima, joka nousee sinusta itsestäsi. Ja nyt sun on jollain tapaa tosi vahvasti aika vaan kulkea tätä kohti. Ja tää näkyy niin, että kun sä kuljet, niin susta tuntuu ehkä siltä, että sun edessä olisi joku verho. Ja mitä pidemmälle sä kuljet, niin aina pikkuhiljaa se askel ikään kuin paljastuu, mutta se, mikä on sen verhon tai portaalin toisella puolella, niin ei tule heti näkyville. Ja sen on tarkoitus edetä niin. Eli jos sulla on ollut semmoinen olo, että mä kuljen tässä, mutta mitä ihmettä kohti, että mä tunnen, koska tää tuntuu tosi vahvasti, tää on käsin kosketeltava, tää energia ja se tunnelma siitä, että sä oot ihan niin kuin jotenkin jonkun tosi voimakkaan äärellä, niin uskalla luottaa siihen, uskalla mennä eteenpäin sen kanssa, vaikka välillä tuntuu siltä, että täytyy vähän jotenkin fiksata omia askelmia, että pysyy sillä polulla, niin mene kohti suoraan. Ja uskon myös siihen, että se tavallaan, joka kulkee sun rinnalla voimakkaasti, eli tämmöinen, jota näytetään tämmöisenä vähän niin kuin Pegasus-maisena yksisarvis hevosenergiana, niin sulla on joku tämmöinen ikään kuin, miten vois sanoa, siis vähän niin kuin tämmöinen kulkupeli. Eli sua kuljetetaan kaiken aikaa. Sulla on joku semmoinen opas, jonka kanssa sulla on tosi selkeä tämmöinen niin kuin, siis tosi selkeä, että on vähän niin kuin osa sinua jollain tapaa ja samaan aikaan ikään kuin sun opastaja. Että vähän kuin sä olisit jotenkin niin kuin omasta sielustasi antanut jonkun osan, joka toimii nimenomaan voimakkaana jotenkin semmoisena ankkurina tämän polun ja sinun etenemisesi välillä. Niin usko siihen, että ne askeleet on oikeasti sun omat. Ja uskoa luota siihen, että se, mikä ikinä sinua kuljettaakaan, niin on osa sua itseäsi. Ja se tuntuu tosi semmoiselta isolta asialta, mitä halutaan jotenkin tähdentää. Sitten tuodaan aika vahvasti sellaista jotain niin kuin menneen elämän tematiikkaa, joka liittyy nimenomaan vesiaiheeseen. Ja jotenkin semmoiseen niin kuin virtaavan veden tematiikkaan, johonkin semmoiseen tärkeäseen opetukseen, minkä oot saanut jossain sen aiemmassa inkarnaatiossa, joka on siirtynyt vähän niin kuin sukupolvelta toiselle, mutta tuntuu, että sä oot jollain tapaa kokenut sen jonkun semmoisen opin,
siihen virtaavuuteen liittyen aika ehkä jotenkin myöhäisessä vaiheessa tätä inkarnaatiota, mutta sä oot pystynyt sen myös jakamaan muille. Ja voi olla, että tässä on joku semmoinen yhtymäkohta myös nyt siihen, että mitä sä käyt läpi juuri nyt. Ja voi olla, että sun polulle on tullut tai tulossa ihan spesifi henkilö sun aiemmasta inkarnaatiosta, jollain teidän on yhdessä ollut tarkoitus oppia vastustuksen purkamisesta. Eli jos huomaat, että jotenkin tämmöistä tematiikkaa nousee sun elämässä, tässä inkarnaatiossa teidät näytetään molemmat naispuolisina, mutta hiukan niin kuin eri sukupolvea edustavina yksilöinä, niin voi olla totta kai, että jotain tästäkin kertautuu. Tästä tulee vähän sellainen äideiltä tyttärille tuntunen jotenkin teema. Ja se voi toistua ihan toki niin kuin hyvin samantyyppisestikin, että nyt olet oppimassa jotain tai ehkä saanut vaikka jonkun kimmokkeen lähteä kohti jotakin alun perin jostain sun esivanhempiin liittyvästä tai sukuhistoriaan liittyvästä. Tai voi olla, että teet jonkun tärkeän löydöksen. Mutta jotenkin keskeistä tässä on nimenomaan se virtaava vesi. Ja tämä voi myös jotenkin ihan konkreettisesti näkyä sun elämänpolulla nyt. Ja tiedä silloin, että jos sä teet jotain sen eteen, että jokin asia tai vesi saataisiin jossain virtaamaan, niin sä teet tosi vahvaa energiapuhdistusta ja energiatyötä ihan sukulinjojen tasolla, mutta myös semmoisten pitkien energeettisten linjastojen tasolla, jotka menee hyvin kauas ja moniin suuntiin ikään kuin ajallisestikin. Ja tosi vahvasti tulee veden lisäksi myös tuulen ja ilman elementti. Ja jotenkin semmoinen niin kuin tosi vahva luontoyhteys ja jotenkin sen yhteydet nimenomaan sun edellisiin elämiin. Tosi vahvasti tulee se semmoinen ihan klassinen niin kuin maagin energia ja elementtien kanssa, elementaalienergioiden kanssa työskentely. Ja että se on jotain semmoista viisautta, mikä voi olla toki jo tihkunut sun elämässä pidemmän aikaakin, mutta voi olla, että se on nyt jotain semmoista, joka lähtee aukenemaan jopa ehkä jonkun vaikka kurssinkin kautta, mutta ylipäätänsä siellä on jotain semmoista, joka valuu tosi korkealta ikään kuin sun yliminuuksien linjastojen kautta. Sä voit pyytää tätä magian energiaa astumaan etualalle sun olemuksessasi ja johdattamaan sun askelia vielä syvemmin. Tuntuu koko aika siltä, että sä meet kohti sitä jotakin, joka on se syvin sielun essenssi. Ja vaikka se kuinka välillä tuntuu siltä, että se verho on siinä edessä, niin sä oot just siellä, missä sun on tarkoitus olla nyt. Ja tosi tärkeää on se, että tiedät, että sun on tarkoitus kulkea jollain tapaa tämän metsän läpi. Ja tietää myös se, että sä oot tehnyt tämän aikaisemminkin. Että jos sulla missään kohti matkaa tulee sellainen olo, että sä epäröit välillä, että miten tää menee tai pystynkö mä jotenkin tähän, pystytkö sä siihen, niin siihen tuodaan tosi vahvasti sitä kannustusta, että sun tarvii vaan muistaa. Että vähän semmoisen jaguarin lailla niin kun ne luottaa siihen, että tassut muistaa ne askeleet, vaikka silmät ei näkisi mitään, niin sä tunnet tämän maaston kuin omat taskusi. Usko ja luota siihen ja anna sun sen jaguaarivoimallisen sydämen ohjata ja opastaa sua ja jotenkin lyödä vapaasti ja villisti. Tässä on tosi ihana semmoinen niin kuin villivoima. Vähän semmoinen niin kuin alkukantainenkin, joka jotenkin tahtoo vapautua. Semmoinen rummun syke, joka on se sun oma syke, sun askelten syke, sun sydämen syke, sun sielun tanssi. Ja tuntuu, että sitä halutaan tosi paljon vahvistaa. Sä voit vahvistaa sitä ihan itsekin. Voit, jos se tuntuu hyvältä, niin vaikka vähän rummuttaa sun omaa rintakehää. Tuntuu, että siellä jotain haluaa isosti lähteä liikkeelle. Tai
tai päästää jotakin ääntä. Joku on vapautumassa ihan selkeästi ja mä luulen, että se auttaa jotenkin sua luottamaan siihen, että se verho on tietynlainen illuusio. Se on vähän niin kuin sitä peilien ja jotenkin semmoisen savun energiaa. Ja siellä keskuksessa koko aika sykkii se sun villi ja vapaa sydän, joka on jo ihan valmis kaikkeen tähän. Ota se sun Jeanne d'Arc-energiaa ja nosta se soihtu ylös ja anna sen sun totuuden roihun palaa. Tosi vahvasti tulee se, että sulla on joku ihan selkeä asia, millä sä oot tänne tullut ja mitä sä edistät ja mitä sun on myös tarkoitus viedä eteenpäin. Ja se voi tarkoittaa sitä, että sä kuljet tietyllä tapaa joukkojen johtajana siellä etulinjassa juuri siksi, että kaikki näkisi sen valon ja sen sun soihdun ja sen toivon ja kauneuden ja rohkeuden. Koska joskus me tarvitaan jotakuta, jota seurata, jotta me kaikki löydetään ikään kuin sinne yhteiseen maaliin. Ja se, jos jokin, on tosi rakkaudellinen ja kaunis paikka. Vähän ehkä paradoksaalisesti sanotettu, mutta näin se menee, kun meillä on nämä meidän parametrit ja aistit ihmisenä. Mutta uskalla olla rohkea ja sun totuuden ääni on se tärkein. Aina. Se on aina se tärkein. Ja se villi ja vapaa sydän, joka saa riehua siellä sisimmässä ja rinnassa ja jollain tapaa nostaa sen sun äänen kuuluviin. Anna sun äänen kuulua. Tää on sun tämän hetken viestitys. Ja jos haluat jakaa jotain siitä, niin kuulen tosi mielelläni sun ajatuksia. Mutta kiitos tästä. Ja ehkä sellainen oven kahvaviesti on se tosi vahva alleviivaus. Älä koskaan unohda magiaa. Äläkä koskaan unohda sun magiaa. Kiitos. Heippa ihana valokolmonen, jos valitsit tämän ihanan hehkun. Niin tervetuloa tähän sun viestitykseen. Ja aloitetaan ihan sillä, että jos haluat ottaa vastaan energiaa, niin anna lupa sille tulla sun luoksesi. Ja tosi vahvasti sulla korostetaan nimenomaan jalkapohjaa ja kämmeniä. Kämmen chakroja. Sulla on itsellä tosi vahvasti jotenkin nyt energeettiset kuviot itse asiassa ajankohtaisia. Sun kehossa tapahtuu jotain tosi syvää, jopa semmoista ehkä solutasonkin uudelleen järjestäytymistä. Myös sun vatsan alue on tosi vahvasti korostettu. Jalkapohjat, kämmenet, vatsa tuntuu siltä, että ja ihan tää tämmönen sydämen ja kurkun välissä oleva tää kateen korvan kohta, tämmönen high heart chakran paikka ja kurkku myös resonoi niin, että nyt jotain laitetaan liikkeelle. Joo. Ja tää tuntuu aika isosti siltä, että jotain on aika nyt jollain tapaa vapauttaa. Se lähtee jollain tapaa siitä, että sä tunnistat, että sun kehossa tapahtuu asioita. Että sä teet tilaa itsellesi sun kehollesi. Teet aikaa sun elämässäsi sille huomaamiselle. Tietoiseksi tulemiselle. Ja tää tuntuu siltä, että se on ihan valtavan suuri rakkaus, joka kulkee ikään kuin niin, että sä olisit jotenkin poksahtamassa yli äyräiden virtaava jotenkin se rakkaus. Ja se haluaa murtautua vähän niin kuin vapaana patona jotenkin läpi. Jos sulla on ollut yhtään semmoinen olo, että sun täytyy jotenkin hillitä sun tunteita tai
Jos sä oot jotenkin semmoisessa tilanteessa, että sä ajattelet, että no vielä mä en saa vaikka näyttää tätä, niin sulle tosi isosti tuodaan sitä kannustusta siitä, että sä olet niin mahtava, ihana, rakkaudellinen olento. Anna sen kaiken räiskyä ja näkyä ja kuulua ja tuntua. Tai olla vaikka sitä semmoista virtaavaa valtoimenaan vapaana virtaavaa vettä tai miten ikinä se sun rakkaus haluaakaan ilmentyä. Tosi vahva resonaatio tulee myös sun purulihaksiin. Jos sä oot miettinyt, että miksi mulla jännittää siellä, niin jotain semmoista, mitä sä haluat päästä ulos, niin resonoi siellä sun kehossa. Eli tässä kohtaa tuntuu, että vähän kaikki semmoiset jonkinlaiset jumit puhuu itse asiassa siitä, että mitä on tämän oven takana. Eli mitä tapahtuu, kun mä vapautan tämän paineen. Sä voit ihan konkreettisesti vaikka jännittää hetkeksi jotain lihasta, missä tunnet, että okei, nyt mulla on jumissa. Ja sitten päästät sen ihan vapaaksi, ihan lötköksi. Ja pikkuhiljaa se energia alkaa tekemään siellä työtään, kun sille tulee tilaa sen rentouden kautta. Niin sä alat näkemään yhä enemmän ja enemmän ja tuntemaan yhä vahvemmin ja vahvemmin sen sun oman rakkauden. Sun oman ihanan virtaavan ydinrakkauden. Ja se näkyy tosi vahvasti itse asiassa semmoisena niin kuin 4 suuntaan virtaavana jotenkin energiana. Se tuntuu tosi jotenkin puhtaalta ja kauniilta. Niin anna sen kaiken olla sinussa ja virrata sinusta myös ulospäin. Ja usko ja luota siihen, että tätä sä olet. Juuri tätä rakkautta, juuri tätä kauneutta, ihan kaikkea tätä, joka on näin ihanaa. Tämä on se sinun aito ytimesi. Jos susta tuntuu siltä, että mä en aina tavoita tätä vaikka kun mä katson peiliin, niin siksi sulla halutaan tuoda tää vahva energia ja viestitys siitä, että tämä kultaakin kalliimpi rakkaus on juuri se, jota sinä olet. Puhtaimmillasi essenssissäsi. Se on se sun luontainen tila. Ja tuntuu, että tämä viesti on hyvin voimakas samaan aikaan ja samaan aikaan hyvin jotenkin välitön ja suora. Sulla halutaan vaan näyttää, kuinka ihana sä oot. Ja ehkä sun tarvitsee nyt just nähdä tai kuulla se. Kiinnitä huomiota myös siihen, että jos sulla on vaikka silmät suljettuna, niin minkälaisia mielikuvia sun sisäisessä näössä vilisee, kun sä kuuntelet tätä. Mitä siellä nousee tai miten ikinä ilmeneekään, ehkä jotain, jos ilmenee ja ei haittaa, jos ei näy mitään. Mutta jostain syystä sitä haluttiin kysyä sulta. Että kun me kerrotaan, miten ihana ja miten täynnä rakkautta sä oot, niin mikä on se kimmoke, mikä sussa herää? Ja tutki sitä ja anna sen sulaa. Nyt tässä yhteydessä, tässä kannatellussa yhteydessä, pyyteettömässä rakkaudessa, tuo tähän valoon se, mikä ehkä voi tuntua sulle jotenkin nyt vaikealta tai lukottavalta tai jumiselta tai mikä tahansa voikaan olla semmoinen, mitä me vastustetaan sitä meidän omaa jotenkin mahtavuutta ja ihanuutta ja ainutlaatuisuutta. Jos ne on ajatuksia, niin laita ne tähän keskelle, tämän rakkauden energian tai portaalin keskelle. Ja anna niiden puhdistua siinä, anna niiden sulaa, muuttaa muotoa ihan puhtaimmaksi valoksi. Ja anna niiden kohota
tämän pilarin kautta kohti korkeuksia. Sun on nyt lupa päästää irti tästä. Ja se on jännä, että sun kohdalla näkyy vahvasti semmoinen suljettu ovi, jonka alareunasta näkyy valoa. Ja sen oven toisella puolella näkyy muita ihmisiä. Sä oot liian pitkään ollut pimeydessä, yksin, tavalla tai toisella, erillinen jotenkin muista. Ja nyt tuntuu tosi vahvasti siltä, että sun opastus haluaa nimenomaan puhua siitä, miten arvokas sä oot. Ja miten paljon sä ansaitset hyvyyttä, lempeyttä ja kuulua meihin. Sä olet osa meitä. Sä kuulut joukkoon. Sä olet yksi meistä, sä oot tärkeä. Just sinä ainutlaatuisena, ihanana, uniikkina mestariteoksena kun sä olet. Niin tule tänne meidän mukaan. Me odotetaan kaikki täällä sinua. Minä rakastan sinua. Minä arvostan sinua. Minä kunnioitan sinua. Aina. Valo minussa tunnistaa ja kumartaa valolle sinussa. Sillä me olemme yhtä. Iankaikkisesti. Oikeastaan tässä on nyt se energiavälitys ja viestitys, mitä tähän hetkeen sulle tuodaan. Ja jos susta yhtään tuntuu siltä, niin laita toki vaikka kommentteihin mitä tahansa, mitä tää on herättänyt ehkä sinussa tai näin. Ja jos haluat, niin kiitos kaikista kanavan tilauksista ja videon tykkäyksistä ja kommenteista ja jaoista. Kiitos sinulle, ihana valo.